Niin, huomenta. Nyt sitä lähtee toinen päivä käyntiin. Valomies saa hengähtää vähän aikaa, kun mennään pihakuville. Kyllä. Paitsi, että täältä täytyy kasata taas. Itse ei tarvitse muuta kuin laittaa vaan sähkö päälle ja niin, ulos. Melkein. Kuuvalo, se on siitä. Näin se on. Täällä ne on pikkuporot, voi jotte. Juu, krampujut, annat sä tassua. Tää osaa antaa tassua, tää poro. Ja vartuskunta pieni, lennä sinä ikkunalle. Jouluvuori toista lyhdettä jo teille kantaa. Siitä riittää kaikille, jos vain tietä antaa. Huomenta, metsätunttu. Hyvää huomenta. Kohta lähdetään mehtään. Joo. Mitä sinä Teemu teet siinä? Teen tällaista sadesuojapatenttia. Leija tonttu! Hämpeli pöm! Lunta tullo. Kamera käy. Ääni käy. Otto kaksi. Missä sinä olet? Mitä tonttu? Täältäkö se tontun partaan peräsi? Täältä. Tämä on hyvällä parta-ainista. Minä tiesin, että tämän paksuiset oksat kannattelevat minua ja siksi minä rohkenin tänne kiivetä. Hei, metsätonttu, miten sinä uskallisit sinne oksalle kiivetä? Hämpelipän! Kyllä se on ammattilaisten työ, niin se käy vain nopeasti.